Jari rauhassa, ei mitään. Nyt Jarppa. Älä tee sitä. Ai vittu. Ai vittu. Meni melkein kaikki hiili. Ai, mitä vittu. Annapa se kivari tänne. Samaan tee. Saatana. Samaan tien se kiväri tänne. Ja vähän vauhilla. Samaan tee. Ja pikkasen vauhilla. Mitä vittua? Älä minua ampu. Älä oikeesti ammu mua. Ammunko? Älä oikeesti, mä kuolen. No, äläkä itse. Oota, mä haluun tää kiväri. Mitäs vittua? Vitun Ota hyvä. pöllö. Ota, ole hyvä ja se on siinä. Mä lähden juoksemaan. Mitä tää on? Kannattais. Nyt on kiire! Jari! Tänne! Jari tietää missä minä olen. Tää mennä autohommiin, satana, ei tänä muuten pärjää. Täällä mitään te. Ei tästä oo mikään. Perkele, pitää radiokin laittaa. Perkele! Oi vittu mä sanon. Että insinööri keksi. Perkele. Haluisin pois. Kiitoksia. Kiitoksia. Laitapa radio. Ja me vittuu sit mun eestä. Laitapa radio, hyvä ihminen. Ihan poitteve, tää on lamppu eikä radio. Mikä? Tämä ei ole lamppu, tämä on radio. Eikö tää siis tää... Se on radio tyhmä. Onko tämä mukaan radio? Vittu tyhmä, en me sitä taikot. No missä se radio? Ei otti takavaloli. Sä kyllä vitun keilaja. Ei jätti takavaloon, kun piti ottaa radio. No vittu, mä luulen se mikä oli sinä oli se vittu radio, mutta... Anna mun kaikki kestää. Anna kaikki kestää. Laitetaan vähän vähän keulapainoa tänne taakse. Tosissaan otit sitten tuon perkele Vittu. takavalon otit sitten tosissani. Tää on kato tää. No kato, kun ei toi perkele osaa käyttäytyä toi. Mitä vitun bokseja sä laitoit? Vähän laitetaan tätä bensakulutusta vähän lisää. Niinku sä haluut, että meidän bensa loppuu. Joo. Vittu tää on muuten madallettu kun saatana joku vittu. No ei tonne mennyt kuin 3 litraa bensaa. 2,5 meni lattialle, mutta... Älä lähde mua! Ai je! Palmunauta! Jumaleissa! Konepelti vaan vähän auki, mutta ei tästä nyt oikein näe mitään. Ei saatana, missä me ajetaan oikein. Pitää Jari! takaisin. Jari! Tai turbo! Perkele, tää kyllä lähtee. Tää kyllä tää sattumaa semmonen vekoti, että tää vittu lähtee kyllä tosta käppä
käppäriä näytettiin joo. Ai miksi sä et herää enää? Jari! Mikä on? Jänne kakka. Sä et herää enää. Onko kaikki hyvin? No niin. Tarvitseeko lanssia tai jotain? No vittu. Kylkiluu ja selkäranka murtu, niin ei tässä mitään. Eikä sattunut. Meidän bensakorkki jäänyt auki. No ihmet, että on 4 litraa hävinnyt. Ei ihme. Mitä se? Eiköhän Jarppa mennä. Hei, laita etuvalot. Vittuu semmosia tartte. Ei me Ei, mitään. kun tulee pimeetä. No, Tulee pimeetä. so. Joo, hyppä kyytiin. No niin, älä ajo. Okei. Okay. Se on kissa meidän ovessa. Otetaan tähän matkaihminen. Älä. Mene vittuun siitä, ei että. Ei, otetaan matkakissa mukaan. Saatana. Vilho! Vilhelmiina! Vittu vaan saatana! Sä jäät siihen. Hei. Mä kuolen, jos sä... Joo, mä käännyn. Oota, tää on vähän vaikeampi ajaa. Niin vittu vähän noi tolpat. Riippa. Tosta käppäri. Elä aja mun päät, mä kuolen. Mikä tuli? Sä hävisit. Sä siinä. Nyt vähän kyytti. Let's go. Otapa siitä radiota vähän. Pitääkö mä asentaa semmonen? No vittu takavaloa kyllä meinasit radioksi sulla. Olet tyhmä vittu. Virolainen osaa paremmin kuin sinä, saatana. Ei tässä mitään. Opiskeluvalo palaa, mutta pikkuvikoja. Tässä nyt 80 lasissa kulkee vittu. Ja nyt kiihy! Perkele, käppäri käännös! No ne jäi siihen, ei se nyt kaadu, maailma tohon kaadu. Et tullu. Lähti varmaan syynäri kiirti, en mä nyt tiedä. Vilhon kanssa lähettiin tosiaan roadtripille. Ota sisään ja... Taavi, pitäisikö meidän perustaa tämmönen YouTube-kanava? Joo! Joo, mun ja Taavi perseeli. Laittakaa ehdot mitä pelikokee. Joo, pitäisikö muuten oikeasti? Joo! Ei olis mitään paha ideaa edes. Ei ookaan! Me ollaan niin hauska jätki, niin jengi nauraa saatana kun ajetaan vahingossa tolppaa ja kaikkea. Ei oo etuvaloja. Kässäri! Satanen lasissa! Keskellä tietä! Onko satanen lasissa? Nyt on 100 lasinen. Tää on hyvä kun kattoo toista, niin vittu pääkaa. Nyt ei kerkeä Jari kattoo sinne. Ui saatana! Let's go! No niin! Nyt on vauhtia pojat ja tyttäret. Siinä oli joku postilaatikko. Paljon mittarissa. Melkein 200. Pikkasen huojuu tää auto, kun tässä on vain vissiin sähköinen ohjaustehosti, mutta... Perkele kun pelottaa ajaa tämmöisellä pienellä kotterolla. Ylämäkeen hyyty. Nonni. Onks tää hanskalla? Onks tää vähän ikkunaa? Joo, mä oon samaa mieltä. Ovi aukes! Ei saatana! Ei saa! Perkele! Ovi aukes! Vittu! Nyt mennään! No ei nyt keskitytä tuohon. Tässä on tää me kuu. Joo, Alma. Mennään nyt kahtoon. Äiti, sä veet nyt se pelin pois. Miksi?
iloile ja huu. Tää on mun auto. Mitä? Mehän laitetaan tää auto käyntiin. Kuntoon. Tuliko valitusta? Tokio... No, siis ei pientä semmoista. Tutut tänne. Oh. Kyllä se välillä pikku unetti auttaa ajeluille. Tuntuu vähän ilta nojaa tähän seinään. Niskoihin sattuu, mutta... Pikku vikoja. Tosiaan! Sai pesäpalomailasta. Mites suilta No meni? on. Saan pesäpalomailasta kaveri. Pesäpalomailasta kaveri tempas tohon lohkoon. Tuu tänne. Mä Tuu tappaa. tänne. Tuu tänne. Älä oikeesti. Ei oo enää edes hauskaa saatana.